Milloin sulle tuli ekat ajatukset soolotuotannosta? Joo, noin ihan ensimmäiset ajatukset tuli joskus 15 vuotta sitten, mutta se oli silloin vain se ajatus, ja koska silloin oli jo tullut jotain tämmöisiä kovalevylle päätynyt biisiaihioita ja tynkiä, mitkä ei niin kuin sopinut oikeastaan mihinkään projekteihin, mitä oli menossa. Mutta se oli niin kuin ajatus, mikä hautoi, ja en mä sitä tuossa välissä oikeastaan miettinyt. Ihan normaali tapa on niitä biisin tynkiä kerätty sitten enemmän tai vähemmän erilaisia tai samanlaisia tuossa vuosien varrella. Mutta sitten tuossa COVID alkoi ja me oltiin, siinä lähti 150 keikkaa Amoilta tietysti alta ja me oltiin äänitetty siinä jo Amorphiksen viimeisin Halo-albumi. Ja sitten tämä jatkuu edelleen tämä tilanne ja sitten niin oli jotenkin inspiroitunut olo ja toisaalta niin kun oli niin kun jo päässyt semmoiseen ihmeelliseen tilaan, mitä ei ollut niin kuin koko aikuiselämässä ollut. Eli siis sitä vapaa-aikaa oli yhtäkkiä niin kuin liikaakin ja toisaalta ei voinut mitään oikeastaan tehdä. Niin sitten tuli mökillä ihmetelty ja kotistudiossa väännetty. Ja sitten aloin sitten siitä vaan niin kuin jotain raakileita työstämään, mitä mulla oli. Ja sitten samalla myös uusia ideoita. Ja niin se oli vaan niin kuin kiva, että mä tein se tavallaan itselleni vaan. Että mä ajattelin, että katsotaan tuleeko näistä mitään. Ja sitten mä olin pyytää se pikkuhiljaa laulaja mukaan, ja siinä vaiheessa mä tajusin, että tämä pitää varmaan julkaistakin sitten jossain vaiheessa. Mutta ei ollut tavallaan paineita, että ei ollut mitään levyyhtiöitä mukana siinä vaiheessa, että itse tavallaan sen rahoitin ja muuta, että ajattelin, että ei tässä ole pakko mitään julkaista, mutta sitten se alkoi vaikuttaa paremmalta ja paremmalta, ja sitten otin Laurenne Ninoon yhteyttä, että lähtisikö hän kaveriksi tuottamaan tätä. Ja, sitten aloin haalia muusikot bändiin ja laulajat ja muuta. Siitä se lähti sitten lumipallon lailla vierimään. Jos palataan ihan vähän vielä sinne 15 vuoden päähän, niin miten lähellä tämä nyt käsillä oleva Hard Rot-albumi on niitä ihan ensimmäisiä ideoita? Ei, siellä on ehkä yksi tynkä, mistä se lähti ajatus, että tämä oli just tämä Mariska-biisi, mutta se oli silloin semmoinen pitkä instrumentaali, että tosiaan silloin tuli äänisuunnittelu opiskeltua, ja mä itse asiassa siinä yhteen tämmöiseen tavallaan harjoitukseen, semmoiseen radiokuunnelmaan aloin työstää yhtä pikkupätkää, ja joka oli vaan niin kuin semmoinen ihan, siis sanotaanko 10 sekunnin pituinen. Mutta sitten se jäi kummittelemaan mun mieleen ja mä aloin sitä sitten työstämään. Ja sitten mä aina välillä luovutin, mä ajattelin, että ei tämä tule mihinkään kuitenkaan, että mitä mä tällä uhraan aikaa. Mutta sitten kasvoi semmoinen niin aikamoinen biisi, instrumentaali järkele, jos voisi sanoa, että siinä oli aika paljon osia ja aika semmoista leijuntaa, mutta silti mä en tiennyt, että kantaako se niin sellaisenaan. Että tavallaan siitä tuli sitten tämä Mariska, kun tuli tässä vaiheessa sitten nyt 2.0 kohdalla mukaan, niin piti tietenkin, se biisi meni vähän niin kuin, piti pilkkoa se, tavallaan tehdä sitä simppeliä, mutta se kuulosti se Mariskan sovitukset siihen niin hyvältä, että se ei ollut mikään ongelma. Mutta se oli niin kuin se tavallaan yksi semmoisia sysävimpiä tekijöitä, mutta ei multa ollut muita nyt siihen aikaan ollut vielä, mitä tässä nyt levyllä on valmiita, en ole varma. Osa on ollut myös semmoisia, että mulla on monesti joku tietty riffin pätkä, mitä mä alan työstämään ja loppujen lopuksi siitä tulee kokonainen biisi, mutta sitä tiettyä riffin pätkää ei siinä enää olekaan siinä vaiheessa. Että se on vähän vaikea sanoa aina, että mikä nyt on tapahtunut milloinkin. Millaisena sä koit niin koota levyä tällaisesta materiaalista, mikä on kumuloitunut näin pitkällä aikajänteellä? No siis sehän oli niin kuin pääosin, siinä ei ollut tosiaan niin kuin sanoin, niin minkäänlaista painetta, että se oli vaan hauskaa. Että sai jonkunlaista tekemistä, että se oli myös sitä terapiaa ja pääosin tämä oli just niin kuin tapahtui silloin talvella 21-22 vaihteessa ja tosiaan mökillä, että ei ollut oikeastaan muuta ja yöaikaa oikeastaan. Tällä kävi avannossa kynttilävalossa jatko hommi, että se oli vaan niin kuin helvetin hauska. Mulla ei ollut semmoista inspiroitunutta fiilistä vuosikausia johtuen varmaan siitäkin, että on tosiaan keikkoja paljon ja koko ajan, että sitä ei niin kuin tavallaan pääse aivot tai korvat lepäämään, niin se oli vaan niin kuin
hauskaa, mutta sitten sit, kun sitä, se on niinku muuttu vakavammaksi, niin toki tajus, että se, miten paljon duunia siinä oli. Että tota, iso hatunnosta semmoisille, jotka yksin yleensäkin työstää omat levysä, että kyllä siinä niinku hommaa piisaa, mutta kyllä siinä niinku riitti sitä intoa, että toisaalta nyt jos lähtisi toista tekemään, niin olisi vähän niinku viisaampi tietyissä asioissa, että tekisi niitä niinku vähän niinku vähän säntillisemmin tai jotenkin tota, ettei sille, ettei merkkaa mitään muistia, sit alat miettiä jossain vaiheessa hirveä kaos ja deadlineit tulee, nyt pitää saada kaikki näin ja näin, että tota, mutta siis se oli kiva. Miten paljon sulla on soolomateriaalia pöytälaatikossa, tai sitten ehkä, että miten nämä 10 biisiä valikoitu levylle? No, onhan niitä tynkiä, parempia ja huonompia, niin kuin varmasti jokaiselle, joka biisejä väsäilee tai yrittää väsäillä, että kyllä siellä on. Mutta nämä nyt oli ensimmäiset semmoista, mihin mä tartuin, ja osa oli siis täysin, mitä ei nyt ollutkaan aikaisemmin vielä, tota, minkälaisia tynkiä, että ne oli tavallaan synty siinä sen talven aikana, mutta tota, nämä valikoitu oikeastaan siinä vaiheessa, kun mä olin pähkäillyt tarpeeksi sitä, että kun mä olin miettinyt, että se pitää olla joku tietty tyylisuunta ja mietin, että pitääkö siinä olla sitten yksi laulaja ja onko tämä bändi. Että mulla oli tosi paljon siinä kysymysmerkkejä, kunnes mä päädyin siihen, että tota, niin mä pyydän useampia laulajia, koska mun tuli biiseissä, mitä mä siinä aloin työssä ihan niin kuin ekana, mitä sieltä löytyi ja inspiroi, niin eri laulajia ja erilaisia laulajia tuli päähän, niin sitten mä ajattelin, että okei, tähän tulisi sitten mahdollisesti erilaisia laulajia, niin siinä vaiheessa mä myös päätin, että ei tämän tarvitse olla niin kuin musiikillisesti silleen niin linjassa kuin normaali bändialbumi. Eli mä päätin, että vedän, tota, että ainut tavallaan niihin sitova seikka on se, että siinä on kuitenkin sama bändi, ja ne on bändisovituksia, ja periaatteessa mä toivon voisi soittaa livenä, koska vaan samalla bändillä, ja tota, niin, missä mä jäin? Paljonko niitä on? Niin, nämä valikoitu oikeastaan silleen, että tota, mitä nyt aloin työstämään. Että se oli aina biisi kerrallaan oikeastaan. Että jotkut jätti heti, jos ei niistä saanut minkälaista inspistä, ja jotkut sitten niin tarttu silleen, ja sitten mä tein sitä niin pitkään, että ne oli oikeastaan valmiit. Ja kyllä nyt joihin palasin tietenkin myöhemmin, jos oli tullut uusia ideoita, mutta se oli semmoista niin kuin iso tilkkutakin kutomista, vaikka en osaa kutoa, mutta vähän sen tapaista ehkä. Toi laulajien lista on tosiaan niin kuin pitkä ja vaikuttava, niin millaisten kohtaamista seurauksena niin nämä eri laulajat päätyi levylle? No, suurimman osan mä jollain tavalla tunsin tai ainakin niin kuin tiedettiin tai sitten oltiin tavattu tai jossain tekemisessä ollut, että nämä tuli ihan silleen, että kun mä tosiaan niin kuin sanoin, että mulla rukkasi jotain yhtä biisiä totani, äärettömän monta tuntia, ja sitten alkoi pikkuhiljaa jo kuulee sen, että millainen laulu siihen mun mielestä pitäisi olla, ja se saattoi alkaa vaan ihan niin kuin siis ääniala-ajatuksena tai melodiana tai laulukielenä, niin, tota, niin mä sitten, ja siis mä oon onnellinen omille aivoille, niin että ne niin kuin ajatteli sitten tämmöisiä, mihin on niin kuin mahdollisuudet, että ei tullut mieleen mitään tota, Dave Gilmore tai Bruce Dickinson, mitä olisi ollut ehkä vaikeampi saada mukaan sitten tämmöiseen projektiin, mutta tota, nämä tuli niin kuin oikeasti ensimmäisenä mieleen nämä vokalistit, joita mä sitten kysyin, ja he lähti mukaan, mikä oli niin kuin todella hienoa. Ja, eli mä pistin käytännössä vaan viestiä, että mulla olisi tämmöinen projekti, että kiinnostaisiko lähteä mukaan, ja lähetin biisiin. Ja sitten tota, sitten jatkettiin siitä eteenpäin, että millä tavalla edetään, mutta tota, se oli hienoa, että kaikki lähti mukaan. Tuossa tuli aika mielenkiintoista tarinaa tuosta Magenta-biisistä, niin tota, olisiko joku toinen vähän vanhempi biisi vielä, mistä voisi vähän samanlaista taustatarinaa avata? Nyt täytyisi muistaa, mitä no siellä on. Tota, no nopeasti, jos mä käyn läpi, niin no esimerkiksi vaikka Vaka Loka on mun mielestä yksi semmoinen, mikä on taas sitten tässä loppuvaiheessa oli se, mikä tavallaan oli mulla semmoisena keskitienä siinä, tai semmoisena keskitienä, mikä niin kuin muodosti mun mielessä semmoisen tietyn rungon, mikä tota, minkä ympärille sitten tavallaan kummallekin puolelle sitä musiikillisesti niin voisi sijoitella näitä kappaleita, tai että millaisia ne niin kuin
mahdollisesti tulisi olemaan. Niin mutta sekin nyt oli vaan semmoinen biisi aihio, missä mulla oli itse asiassa joku riffi tehty itse asiassa joskus Abhorrenselle aikoinaan, semmoinen väliosa. Mutta se oli liian melodinen, joten mä hylkäsin sen silloin siitä biisistä, koska mä tiesin, että muut jatkat on, että tämä on melodinen, eli purkka. Eli Abhorrensessa ei saa olla sellaisia. Ja olen itse sitä samaa mieltä, mutta se jäi sitten se riffipätkä semmoiseksi ihmeelliseksi leijonaksi. Se oli semmoinen Pink Floyd-mainen kohta ja todella hidas, mutta siitä lähti tavallaan sitten tämä vakalokan loppujen lopuksi sitten, mistä mä sitten lähdin kehittelemään vähän erilaista lähestymistapaa, mutta siinäkin on basically yhtä riffiä siinä biisissä, paitsi sitten se C-osa, mutta aika moni näistä on semmoisia, että tavallaan siinä pysytään siinä samassa teemassa ja sen sisällä tapahtuu sitten asioita ja tavallaan erilaisilla harmonioilla leikitellään ja dynamiikalla. Jos puhutaan vähän tulevaisuudesta, niin mainitsit tuossa, että jos tulee tehtyä vielä uutta levyä, niin millainen fiilis sulla on, että tuleeko tulevaisuudessa lisää soolomateriaalia ulos? Jos sitä asiaa joutomiesnä tai tulisi tämmöinen uusi pandemia, niin varmasti veikkaan, että lähtisi. Mutta nyt niin kuin realiteetit on kuitenkin, että meillä on Tamojen kanssa pitäisi alkaa kirjoittaa uutta levyä ja sitten keikat jatkuu kuitenkin. Tässä on vuosiksi kalenteri buukattu, että se on niin kuin epätodennäköistä, että mä semmoisessa niin kuin sellaisessa kiireessä saisin niin kuin mitään aikaiseksi, mutta ei sitä tiedä, jos tämä jotenkin loisi jonkun uudenlaisen ekstra inspiraation, mutta veikkaan, että pitäisi olla semmoinen väli, mutta mä en ole niin kuin reellisesti sanottuna ajatellut sitä ollenkaan, mutta en missään nimessä sulle sitä poiskaan, mutta en ota myöskään paineita siitä, että pitäisi tehdä, mutta ehkäpä jonain päivänä. Kiitos. Tässä